Tervetuloa takaisin ja meininki tässä sen kun paranee. Nimittäin Juhani Palmun syntymäpäivälahja taiteilija Kirkalle on valmistunut. Voisitko Juhani tähän ennen kuin Kirka näkee tämän teoksen, niin hieman valottaa, että mistä teos kertoo? No, se kertoo siitä konsertista, jota hän piti tärkeimpänä konserttina. Ja siis, se on arena. Joo, kyllä. Siinä. Mutta mä haluan nähdä hänet kapellimestarina. Ja sitten yleisöä, mutta nyt aikataulu vähän petti, että olisin halunnut tehdä, oliko se nyt 10 000 ihmistä vaan? Minäkin olin siellä aika paljon, niin ne nyt vaan muutama symbolisesti on siinä tahtipuikko kädessä. No niin, Kirka, mennään katsomaan, mistä täällä on kysymys. Katsotaanpas vähän. Wow! Yritin tehdä vähän hienoa. Luuletko, että Juhani on tässä onnistunut vangitsemaan tavallaan sen oleellisen sinun persoonastasi? Kyllä mä vähän luulen. Kyllä tää muistuttaa paljon esimerkiksi uuden levyn kantta ja tää muistuttaa olemusta, mikä musta on viime aikoina ollutkin esillä. Ja tämä teos myöskin asettaa luulot suomalaisten ylipainoisuudesta aivan uuteen valoon, koska kyllä. Se on aika hoikkaa porukkaa. Se on vähän turhankin hoikkaa, mutta okei. Okay. Se kannattaa signeerata, koska Kirka varmaan hyötyy siitä, jos se nimi siellä on. Toki Kirkan ei ole koskaan myydä sitä. Ei puhettakaan. Kiitoksia erittäin paljon, Juhani Palmu. Kiitos, Juhani. Me jatkamme tästä vielä Kirkan kanssa, mutta otetaan paikalle seuraava vieras. Hyvät naiset ja herrat, Ville Valo, tervetuloa! Mä istun täällä.